Terve. Tulipa sitten taas käytyä siinä kaupassa ja kävin tuossa Prismassa ja se normaali juttu on sitten tämä 4 pulloa tätä kotimaista 5 syötä. Tämä on semmoinen, mitä sitten aina tulee välillä ostettua. Mutta on mulla sitten täällä ruokaakin. Tämmönen pieni kassillinen. Ensimmäisenä tietty sitten Superfoodia 3 pakettia, että se on se kaikista tärkein. Sitten on kananmunia. Nääkin on noussut jonkun verran näitten hinta. Sitten mä ostin vehnä- ja kaurapaahtoa näitä Fazerin juttuja ihan sen takia, kun mä teen semmosia videoita, missä ei oikein käy ne isot tulevaisuudessa tässä. Sitten on tätä kananuudelia 2 pakettia, kananmakunen. Sitten on tomaattipyrettä. Sitten 2 putkea. Tässä oli hyvä siinä kommentissa, kun oli se Wilhelmin silijuusto. Mikä se tärnakki, se oli niin joku kommentoi, että hän ei oikeana nähnyt laitettavan horasiin pyrettä. Katsokaa se video, jos ette ole katsonut, mä laitan kuvauksen linkin. Sitten mä ostin Snellmanin pepperonia. Sitten tätä 10% Atrian naudanjauhelihaa. Sitten täällä on suippapaprikoita 2-3 pakettia. Sitten Rainbowin korppukinkkua ostin tämmösen paketin. Sitten X-Extra, mä sanon aina X-Extra. Niin katkarapuja, tuossa on 200 grammaa. Sitten on pekonia. Sitten mä ostin pilkottuja herkkusieniä. Mä en ymmärrä kyllä, miksi mä ostin, miksi mä voin itse pilkkoa, mutta mä oon laiska. Sitten on pakettia, tämmönen 1 kilon paketti, kun ei löytynyt 1,5 kilon pakettia. Sitten sipulia. Tomaattia. Sitten tietysti tätä tomaattimurskaa ostin. Sitä oli niin kuin 2 varmuuden vuoksi. Sitten tätä koskenlaskia silidippiä. Mä oon tätä joskus niin kuin käyttänyt dippinä, mutta tämä käy myös ruoanlaittoon. Tämä on yksi semmoinen, mikä menee niin kuin kokkausvideoihin. Sitten mä ostin pilkottuja oliiveja. Et semmoista. Ja sitten cheddar-siivuja ostin sitten kans, mikä tulee niin kun jossain kohti kokkausvideoa, sitten tiiniamia. Ja siinä se sitten olikin kaikki ja katsotaan vähän, mitä nämä maksoi. Tämä sitten maksoi yhteensä 46,20 nämä niin kuin tämä tavallinen ruokapuoli. Ja sitten toi Superfoodi maksoi, mitähän se nyt oli, 26,85, eli meni sinne sitten
73.05, jos mä äkkiä sen päässä niin oikein laskin, että semmoista. Tämmönen kauppakassivideo tällä kertaa sitten taas, ja kiitos kun katsoitte, ja palataan sitten myös näistä aineista tehtyjen videoiden parissa. Ei muuta kuin morjens!